Morjesta! Mä olen kauppias Asko. Me täällä Hyvinkään K-City-marketissa yhdessä osaava ja touhukaa henkilökunnan kanssa pidetään huoli siitä, että sulla on kiva käydä täällä joka päivä. Esimerkiksi palvelutiskin takana on täystohina päällä heti aamusta lähtien. Tavoitteena palvelevampi ja laadukkaampi ruokakauppa. Mennään katsomaan, miten mestarit touhuaa tiskin takana. Satu, Jouni ja Tarja pistää parastansa. Mennään katsomaan. Moi, mä oon Satu. Mä vastaan meidän kaupan kalaosastosta. Mä olen Tarja. Mun vastuualue on kotikeittiö. Olen Jouni, Hyvinkään Sittarin lihamies, palvelutiskin esimies. Mulle tärkeintä on tuoreus ja laatu. Ja mä haluan tarjota sulle parasta kalaa joka päivä. Aamun askareet, kun alkaa, niin ensimmäisenä aloitetaan tiskin kokoaminen. Totta kai haetaan astiat ja pistetään pellit paikoilleen. Mun aamu alkaa sillä, että laitan jäät tiskiin. Sen jälkeen puran kuorman ja aloitan tiskin rakentamisen. Joka aamu mä paistan broilereita, koipia, kylkeä, filettä ynnä muuta grillituotteita. Ja sitten mä teen valmiita ruokia siihen. Sitten on jälkiruokarahkoja ja mousseja. Päivittäin vaihtuu valikoima. Sitten aletaan pikkuhiljaa hakea lihaa ja aletaan leikkaamaan sitä. Kaikki leikataan isosta fileestä. Leivitetään, maustetaan, jauhetaan, pilkotaan ja niin edelleen. Meillä on hyvä ja monipuolinen valikoima kauden parhaita kalatuotteita. Löytyy suomalaiset järvikalat fileinä ja kokonaisina, jotka fileoidaan, käsitellään sulle vaikka paistovalmiiksi asti. Käytämme vain kotimaista raaka-aineita, Atrian ja HK lihoja. Löytyy lammasta, naudasta, pihvejä erilaisia possunpihvejä, paistovalmiita tuotteita. Tervetuloa edullisille ja monipuolisille ostoksille, toivoo Jouni ja henkilökunta palvelutiskiltä.